Onko teistä kukaan koskaan kuullut tällaista paikasta kuin Tuomiosaari? Eikö se ole se, kun se skidi jäi sinne saarelle? Tai just se. Vuonna 1962 perheeseen syntyi lapsi. Rakastavat vanhemmat. Tietysti kaikki täydellistä. Tämä poika oli tosi mustasukkainen vastasyntyneestä sisaruksestaan. Erään yönä tämä poika ei saanut unta. Odotti, että koko muu perhe nukahti. Hiipi hiljaa siskonsa huoneeseen ja poltti oma siskonsa. Tämä isä päätti ottaa oikeuden omiin käsiinsä, souti pojan suvun sellaiselle vanhalle hylätylle saarelle ja jätti poikansa mökkiin kuolemaan. Okei. Tonne pitää lähteä käymään. Mitä jos tuolla metässä on oikeasti joku, joka jahtaa meitä? Laura! Mitä vittua sä oikein haluut meistä? Kova tarina. Eihän se jäkään voinut selviytyä yksin kaikkiin näitä vuosia. Pelkääksä meikäläistä! Se tarina tästä saaresta taitaa olla totta. Mä oon nyt sen kotona. Eikä se halua meitä tänne. Tuo nyt on vaan tommonen urbaani legenda.